66 vuotta yhtä lentoa ylhäältä alas. Hassu. Ihmiset kysyvät aina, mitä sitä ajattelee hypyn aikana. Enhän minä ajattele. Olen ajattelematta. Haluan saavuttaa tyhjyyden. Antaa sydämen lyödä tahtia ja unohtaa kaiken. Haluan vajota toiseen tasoon. Tuntea ajan pysähtyvän, kunnes kuulen huminaa ja repäisyn kuin pingoitettua lakanaa revittäisiin kahtia. Tuona hetkenä veteen on tullut aukko, josta olen mennyt sisään.